Paito sida johta on kuultu ääniä, on nähty näkyjä, joita yksin kielettömät saavat kuunnella ja nähdä. Ala työhön, kaivos sinun. Käsissäsi yksin on se hopea ja rauta, jolle valtakunta rakennetaan. Virta ei saa pysähtyä, lakko lopetetaan ja me tapaamme vielä. Muista, kaivos, veren tie on. Se on vaarallinen. Huutaminen yksin ei riitä. Onko teillä hyökkäysvaunuja? Heillä on. Onko teillä tykistöä? Heillä on. Onko teillä mitään muuta kuin toinen poski kääntää? Haluatteko tai ette? Mutta meillä on rohkeutta taistella apua. Narri! Ei sodassa taistella.
tarvitaan rohkeutta kuolla. Siellä tarvitaan vain rohkeutta elää, kun sinä olet kolmena kappaleena, ei niiden urhollisuutta kiitä muut kuin madot. Saatat olla oikeassa, vaan me emme muuta voi, siksikö taisteltiin partisaanisota, että tämä kirottu puolueen koristaja ime meistä elämämme päivät. Entä kuka teidän kiväärinne suuntaa? Kuka teidät johtaa? Radiolla saamme ohjeet. Ohjeet eivät johda, eikä radio, vaan miehet. Kuka pitää teidät tulen alla? Meitä johdetaan kaupungista, josta tulivat aseet. Ne odottavat kaivoksessa. Entä kuka teille kertoo, miksi ihminen on ruma, kun hän kuolee? Vaikka kuinka kauniin vapauden vuoksi. Luuletteko, että Gabriel on laskeutuva? Tuli miekat kaikki liput liehomassa. Liejossa ja veressä te makaatte. Silloin liput, eikä sanat, eikä isämaat ja radiot ja ohjeet auta vähäkään. Voitte yhtä hyvin mennä takaisin. Pori ennen luokse. Simon, Simon, sinä meille Gabriel, sinun parhut, Simon, johda meitä. Yhdessä me katselimme muurilta, kun kynä tuli soihtoina paloina. Saakka. Anna siis vielä kerran taivan rantojen pala, kunnes tunnes raukeaa tämä rakastettu maa. Thank you.
Ajattele siis,
Celesti tartasi, jos hän on tyttäresi, älä johdata häntä ja heitä tälle tielle, sillä se on kirottu tie. Seistä lumessa ja
massa. Huomio kaksi, täällä viisi, kuuleeko kaksi, viisi, kuuntelee. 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 Kaksi täällä viisi, kuuleeko kaksi viisi, kuuntelee. Viesti antaa ilman, eikä ole siinä.
edessäni. Kuka ei kysy, mistä tulet ja minne menet? Sinäkö? Sinä olet suuri mies. Sinulla on ankarat silmät. Etkä sinä ole nuori hine. Uskallatko sinä tarttua minuun? Sinun lyötä ja pienä sinä kuulit. Sinun suussa se verta. Uskallatko sinä? Tanssi, tanssi. Monta. Valitse, Simon, valitse. Minkä tähden päästit hänet? En tiedä, en tiedä. Tai tiedän kyllä, en hänen sanoisin. Simon, yhdestä valinnasta on toisella maksettava, eikä ole loppua valinnalla. Heidät sinä ostit oman vapauden hinnallasi, nyt on ensimmäinen myynnin tilaisuus. Niin, kauppamies, ostan sinut itseltäni. Seis! Odota, odota ja ajattele. Luuletko, että hän sinut petti? Itse minut päästit hänestä ja hänen kädellänsä. Näytän, ettet liiku. Huijari, tätäkö dialektiikka opetetaan vai antaa? Kumpiko ne huijari? Katso minua ja katso itseäsi. Minä meistä yksin tiedän oven, jolle pyrin. Vain sinä ihmettelet poniesi paljoutta. Se on vieraan etuoikeus. Vain portin vartijoilla on täysin oviensa tuntemus. Sen ulkopuolelta he eivät mitään tunne.
totta. Viera sinä tällä oletkin, vai uskallatko sanoa, että voit heille jotain antaa, mitä olet heille antavasi, mitä me emme antaneet. Voin antaa heille sen, minkä te heiltä otitte oikeudesta olla monta, oikeuden olla yksi, sen voin antaa. Oletko sinä sokea, etkö vielä ole nähnyt ihmisiä, etkö tiedä, ettei heille aina kahle ole vapautta painavampi. Kuolema on heille hellempi kuin vapauden armaton vaativaisuus. Siksi he sinut valitsivat, että ottaisit taas heiltä taakan. Heillä oli vain yksi mahdollisuus pelastua, se etteivät ketään löytäisi taakan kantajaksi. Minähän tiesin, etteivät he löytäisi, vaan palaisivat. Luuletko, että minut yllätettiin? Minut, jolla on silmät ja korvat jokaisessa käytävässä, etkä sinä rakasta heitä, vaan minä, joka kasvoin heidän keskellänsä, ja minä heidät tunnen, etkä sinä. Niin kuin myös tunsin poran painon käsivarteen, hienurteet kypärän alta kantapäin, sillä minä olen yksi heistä. Aikoja olisin voinut kutsua milisin ja sotilaita, mutta minä en tahtonut, koska he ovat minun. Ja minun. Minä halusin leikkiä myös heidän uuden leikkinsä, aivan kuin kaikki entisetkin lapsuudesta saakka. Minä tahtoin antaa heille tilaisuuden löytää avuttomuutensa ja juoda vapauden karvaskalkki kaivoksen seinistä, kunnes he palaisivat, eikä verta olisi vuotanut. Korkeintaan minun vereni, ja joku toinen olisi jatkanut työtä ja taakan kantamista. Joku toinen
niin, koska niin pidät leikeistä, leikimme yhden mekin. Se, joka voittaa, on vapaa, se, joka häviää, se jää. Hiira käänny ympäri, tämä leikki on kolmen leikki. Mitä sinä aiot? Sinä petit minut. Sinä olisit valinnut meidät. Sinä petit itsesi, sinä. Käänny ympäri. Sir!
Mitä aiot tehdä nyt, Simon? Vai oletko Pietari? Ja sanot, en tunne heitä. Sillä nämä ihmiset ovat sinun herrasi. Ja heidän kruununsa on verta täynnä. Tie edes kaupunkiin, ja se on panssareita täynnä. Miehet tänne. Mitä sinä aiot? Mene ja tuo kaikki tänne. Mene! Mene! Täydellisesti lyöty hajalle kaikkialla maassa. Pääkaupunki on hallituksen joukkojen käsissä. Huomio, huomio. Kaikki laittomiin lakkoihin ryhtyneet, jotka luovuttavat aseensa ja johtajansa,
saavat täydellisen armahduksen. Huomio, huomio! Hallitus takaa täydellisen armahduksen kaikille työläisille, jotka luovuttavat aseensa ja johtajansa. Ja ihme on.
joskus vanha ovea ja kulta. Kuvari peittää kadon, porfyri kohaa ja kiiltä juhlallisen mustan metan. Suuten juuret lävitse jalkojen ja läpi suoniesi suoraan sydämen. Täyttäen sen maljan mullan spursuat kuin tammi kevään yössä. Minä tunnen. Kuuletko? Kuuleksitko koskaan? Tiedän nyt, puheikas vakkaivoksessa on liika takka. Kasva korkeana, tuheana niin kuin meri, mutta puu ei kestä kaivoksessa, vaan se joka eniten näkee. He vihaavat minua teille ja sinäkin. Mistä sen tiedät? Mistä? Ehkä se on rakkautta. Saman tekevää. Meidän täytyy mennä nyt. Meitä on vain kaksi. Ja me voimme päästä läpi. Meidän täytyy mennä nyt. Ei, Iira, minä en voi jättää heitä, sillä heidät on minulle annettu loppuun saakka kannettaviksi. Enkä minä voi jättää. Ne tätkä siis minut! Heitä.
Käsin minä olen jo heidän veressänsä. Jos oletkin, niin silti valit itse. Vaikeinen äänellä luulet sinua äänettävän kerran. Ellei omallasi.
minne se johtaa? Minne te menette? Johtaako se mihinkään? Vai poljemmeko sama paikka? Luulen liikkuvamme. Entä sitten, ovatko he tähän saakka eläneet? Ehkä elämä alkaa vasta epätoivon tuolla puolen. Näetkö, he kulkevat kysymättä mitä? Ehkä jokainen käytävä on tuntematon ja vapaus on taito kulkea se kysymättä mitään. Niinkö? Thank you.
viimeksi, eikä kaikki ole riisuttu minusta ulos, eikä kaikki ole juotu ja etikkaa.